Vai miksi Sniper-herra lähetti minut tänne? Luuleeko hän tosiaan, että Ben huolii minut takaisin joukkoihinsa? Ei varmana huoli! Niin nälkäkin. En ole syönyt mitään moneen päivään. Mikä tuo on? Sinun Hannon nälkä. Syö se. Keitä te olette? Sinä puhut täällä liikkuneeseen koiralaumaan. Niin. He tappavat teitä, jos teitte minulle jotain! Tämä on varoitus, joka teidän tulee ottaa opiksenne. Lähtekää pois näistä metsistä. Tai teille koituu vain ikävyyksiä. Kuulkaa, näissä metsissä elää shinobi-koiria. Tapasin niiden johtajan Akamen, kun vielä kuljin isäntäni rinnalla. Isäntä luuli valkeakoiraa lentoravaksi ja ampui sitä, mutta se olikin Akame. Isäntä vakuuttui kissun hyppytaidoista ja aikoi kouluttaa siitä metsästyskoiran. Kun haava Akamen jalassa oli parantunut, hän sanoi minulle: Ben, pyydän, päästä minut pois täältä. Minulla on tärkeä tehtävä suoritettavana sekä 6 pentoa, josta minun tulee huolehtia. Ben Kiltti, pyydän sinua koirana. Ja niin minä päästin hänet menemään. Oliko se hyeno? Hyeno. Otetaan asiasta selko. Mennään. Mutta sehän on hyeno. Mitä ihmettä sinä teet täällä? Saastainen petturi! Kuinka julkea täyttää meille naamaasi? Kerro, missä Sniper on! Minulla olisi vähän asiaa hänelle. Eikö? Tämä on kaikki ollut väärinkäsitystä. En minä ollut juonessa mukana vapaasta tahdostani! Jos se olisi totellut, niin Sniper olisi tappanut minut! Valehtelet! Et ollut lainkaan peloissasi, kun murhasitte Lloydin! Olet kohtalosi ansainnut! Ryhmän johtajana minä päätän hyönän kohtalosta. Laumassamme ei ole sijaa typerälle pelkurille. Jos haluat armahduksen, tuo Sniper minun puheilleni. Olet liian hellämielinen, Voit ehkä olla luurisyö, mutta meevän lihapalan olet löytänyt. Anna se takaisin! Se on minun! En ole syönyt mitään! Ota sitten. Idiootti, syljestä pois! Etkä sinä pidetä mitään lihaa muuta. Se on koiran lihaa. Mitä? Senkin petturi! Kuinka sinä kehtaat syödä koiran lihaa? Minä tapan sinut! Me tapamme sinua! Ei odottakaa! Ei se ole minun lihani! Minä sain sen! Keneltä sinä sait sen? Näitä koirilta! Ne katosivat? Ei! Ne hyppäsivät puuhun kuin oravat. Noita koiria, kun me etsimme Ben. Kyllä, ne ovat shinobi-koiria, Akamen väkeä. Antaako se koira alaistensa syödä koiran lihaa?
Sitä minä en tiedä, mutta Olkoonkin hyviä sotureita. Minä en tällaista hyväksy. Moss on oikeassa. Meidän täytyy tehdä jotain. hyvä on. Kuinka me uskallatte? Kaikki saataset kantimaalit! Oletteko te Iigan Akamen alaisia? Kuulitteko? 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 Iiga pyytänyt apua. Kuulitteko? Kuulitteko? Että tämä hyödyksi voisi käyttää. Mielessäni kierrossa nyt aatos on ovelin juonista ovelista. Arvaatteko? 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 Nyt naamat peruslukemille. Väittäkäämme, että olen Iigan Akamen väkeä ja kutsutaan minua Iigamisen kirkkoon! Me olemme Iigan shinobikoiria. Johtajamme antaa meidän syödä koiranlihaa. Joten häipykää! Ennen kuin me syömme teidätkin! Ei se ollut sinun vikasi, Ben. Meidän täytyy haudata hänet. Keitä nuo koirat ovat? He ovat tappaneet yhden vartioistamme. Heidän täytyy olla Koogan väkeä. Minun on kerrottava tästä heti Akame herralle. Akame herra! Kooga on saanut vahvistuksia alueelle tunkeutuneesta koiralaumasta. Oletko varma, Kirikase? Kyllä. Näin heidän raahaavan kuolleen veljemme ruumista metsässä. Jos he ovat saaneet vahvistuksia, heidän aikeenaan on vallata Itoo talo. Mutta me puolustamme tätä taloa ja isäntiemme kirjoituksia, vaikka meitä menisi henki. Kirikase, jatka tiedustelua. Sieppa on vaikka yksi kuulusteltavaksi. Sinä tiedät suunnitelman. Nyt on aika käyttää sitä. Kyllä, herra. Pyrimmekö me Tobaan asti värväämään joukkoa koiransyöjiä? Iga Nimpo, Raikaken! Mikä se oli? Minne ne katosivat? Otetaan ne kiinni! Ne ovat liian nopeita. Emme saa niitä kiinni. Ha, mestari etsiväs mitin kuonoon eivät kyllä narraa. Täällä.
Smith, se on vain raato. Täällä ei ole turvallista. Lähdetään. Tämä ruumis ei yhtään haise millekään. Smith! He syövät Smithin, jos emme tee jotain! Tuskin saavat hänestä suupalaakaan. Tuo tunneli. Sen täytyy johtaa jonnekin. Luultavasti tuohon taloon tuolla. Olisiko se Shinobien tukikohta? Ben! Minä hyökkään tunnelin kautta edellä, sillä sitä he eivät osaa aavistaa. Pysykää täällä ja hyökätkää taloon vasta, kun minä annan merkit. Kuulitte, mitä hän sanoi, koirat? Piiritetään talo! Hopeanuoli totisesti on varttunut. Hän antaa käskyjä minulle, vaikka minä olen johtaja.